Tervetuloa mukaan ohjelmaan Henkilökuvassa Pekka Jokisuu. Tämä on sarjan toinen osa. Yrittäjä Pekka Jokisuun kanssa on käyty läpi hänen historiaansa monipuolisena yrittäjänä. Ja tämän jakson alussa palataanpa vielä vähän ajassa taaksepäin. Joo, niin jos sitten vielä rönsyillään sen verran, niin tuohon pohjoiseen, että mä joskus 80-luvun alussa ostin Rukalta mökin itselleni ja aika aktiivisesti kävin siellä. Tietysti mä tykkäsin laskettelusta. Mä olin sit nuoren aika paljon laskettelin. Tuolla kävin Keski-Euroopassakin melkein joka vuosi aina pari kertaa. Ja sitten kun möin ton sinisen kirjan aikaan, niin sitten siitä jäi sitä semmoista vähän ylimääräistä rahaa, niin siihen aikaan, tämän 80-luvulla oli myös näitä vaikeita aikoja niin kuin taloudellisesti, niin esimerkiksi pankit lainos, mä sain hyvää korkoa Kuusamon osuuspankista. Ja sitä kautta varmaan tutustuin sitten niihin kuusamolaisiin ja lähdettiin sitten. Aho Jussin kanssakin ideoitiin aika paljon, joka on aikamoinen aikaansaannos siellä koko Rukan alueella ja mitä on tehnyt. Olen siellä todella sitten rakennuttanut aika muutaman sata mökkiä kaikkiaan. Ja sitten perustettiin yhden kaverin kanssa sitten yhtiö sinne ja rakennettiin sitten näitä muutama ABC-huoltoasema ja pari City-markettia ja sitten muitakin. Nimenomaan aina S-ryhmälle tai K-kauppaan, niin kuin, että ne oli vuokralaisina. Ja Se sitten tuossa 2007 me myytiin se yhtiö esimerkiksi tanskalaisille. Et siitä sain taas tämmöistä pientä pesämunaa näihin muihin, että se oli nyt kuitenkin aika tuntuva kauppa. Se oli, mutta ennen kaikkea, että erilaisia projekteja oli siellä Kuusamossa alueella tekemässä silloin. Eli varmaan Kuusamon alueellakin on sitten hyvin paljon edelleen sun kädenjälkeä ja semmoista infraa ja perustaa, mitä olet ollut mukana tekemässä. Sanotaan pienessä osassa kuitenkin, että kyllä jotain siellä näkyy, mutta se oli se vaihe. Jos sitten mennään siihen Espanjaan, niin mä ensimmäinen todella vuonna 70 oli ensimmäiset kontaktit Aurinkorannikolle. Eli mun Eno oli mulle erittäin läheiset suhteet Enoon, ja hän oli K-kauppiaana tuolla Helsingin Oulun kylässä, mutta hän luopui siitä ja vaimonsa kanssa meni Espanjaan, osti sieltä Los Pacosin alueelta rivitalon ja sitten torvelta noita huoneistoja, että he oli niin kuin ajatuksena, että ja mä sitten juoksin tätä, kävin muutaman kerran sitten Suomen ja Espanjan väli hoitelemassa hänen asioitaan, että siitä tuli tämä Espanjan ensimmäinen kontakti homma. Millainen Espanja oli muuten silloin kauan sitten, no 70-luvun alussa? Kyllä se oli kuule Torremolinos ja varsinkin Fuken alueen, niin eihän siellä ollut, se oli hiekkaa se ranta täynnä ja kyllähän se oli pieni. Ja sitten esimerkiksi se Los Pacosi, niin siellähän oli se niitä kolme varmaan niitä rivitaloja ja sitten semmoinen joku pieni saunakompleksi heillä yhteisen ja Hakulinen oli sitten joitakin omakotitaloja siihen rakentanut, mutta kyllähän se väli sitten sinne rantaan, niin eihän siinä ollut mitään tapahtunut. Et kyllä se sitten vuosien aikana muuttui, jopa vielä sitten mä olin melkein 10 vuotta, että en oikeastaan siellä käynyt kuin varmaan kerron tai, niin kävin sitten maailmalla muualla, matkustelin, mutta sitten 72, kun oli ne Münchenin olympialaiset, en mä muista hyvin kesällä, niin se oli kukoistusvaihe sitten taas silloin Pacosille. Mäkin kun silloin vielä juoksentelin ja tämmöisenä amatöörinä niin keväällä, niin sehän oli ne Los Pacosin kukkulat, eihän siellä ollut mitään. Ja Fuenzorannan ranta oli kanssa niin, että siihenkin aikaan vielä, että se oli ihan hiekkaa, että siinä ei ollut sitä pääväylää ja muuta. Mutta siellä se oli kukoisti se nimenomaan se Los Pacosin se urheilu. Puoli siellä, jopa siellä oli saksalaiset olympiaedustajat kanssa treenaamassa ja muutamassa lajissa kanssa ja sitten nämä suomalaiset, siellä oli vipinää sitten. Ja sitten taas kävi jokunen vuosi, melkein taas 10 vuotta, niin 86 mä sitten seuraavan kerran oikeastaan aktiivisesti taas otin Espanjan ja silloin ostin Puerto Paanuksesta kämpän ja siinä sitten viitisen vuotta
parikin eri kämppää oli siellä, mutta mä kyllästyin silloin siihen liikenteeseen, kun ei ollut moottoritietä. Se oli niin vaarallista se rantatie, ja kun lähdit lentokentällekin poispäin Suomeen, niin sun piti aina varata 2-3 ylimääräistä tuntia, että jos siellä on joku liikenneonnettomuus. Mä pari kertaa kävin niin, että oli nippanappa, että ehti koneeseen, niin piti aina varautua siihen. Ja sitten yhtäkkiä, vaikka siellä oli, niin mentiin vaan kerran, ajettiin sitä rantaa pitkin, niin olikin tämmöinen Penalmadeena uusi marina-alue, niin siihen mä sitten tykästyin heti. Ja vuonna 90 tai oikeastaan marraskuussa 89, niin tein sitten siitä niin kuin kaupat. Se valmistui silloin, se oli alettu varmaan silloin 85-6 rakentamaan. Sitä rakennettiin vielä sitten 10 vuotta sen eteenpäin sitä marinaa. Ja siinä mä oon nyt sitten ollut 30 vuotta. Ja se seurannut sen alueen kehitystä niin, myöskin. Joo, on. Se on muuttunut paljon noina 30 vuotena. Ja koko tietysti tämä koko rannikko. En tiedä, mutta kiva sinne on taas. Taas mä menen sinne syyskuun lopulla 3 viikkoa ja sitten mä varan marraskuun puolesta välistä kuukauden. Eli tulen ja sitten katon nyt varmaan täällä olen sitten joulun, mutta taas sitten tammi-helmikuussa. Sitten mä oon käynyt siellä aina välillä sieltä sitten tuolla Blood Englishistä poikeiluana pelaamassa ja tämmöistä. Mun aikahan menee siellä aika paljon, joko kävellessä tai sitten ennen kaikkea pelatessa. Sitä mä nyt vielä jaksan tuossa vääntää, että meillä on hyviä porukoita siellä. Siinä menee niin kuin aamulla kun heräät, niin se, jos sä menet puolen päivää tai 10 pelaamaan, niin kyllä se sitten siinä se päivä menee. Sitten jälkeen syödään ja sitten siinä se melkein on, että illalla jo me nukuttaankin jo 10 maissa. Mutta kunto pysyy hyvänä. Joo. Vähän on nyt ollut tuossa issijaksen kanssa vaikeutta, että se on mulla nyt ollut tuommoinen pieni ja tuonut vähän ylipainoa. Se on semmoisia tässä on välillä. Mutta siellähän tulee päivisen käveltyä jo golfkentälläkin, niin mä en tiedä paljonko siellä kyllä tulee askeleita. Kyllä se 90 kilometriä niin tulee todellisuudessa käveltyä. Sitten joskus kun on näitä muutamia kenttiä, missä on sitten niin mäkin siinä, ne tulee sitten autollakin ajettua. Mutta kyllä se kävellen on niin kuin se kaikkein paras tapa golfata kuitenkin. Se on aika erikoinen tilanne yleensä, niin kun katsoo tää Suomessakin nyt, kun näitä uusia pelaajia, näitä nuorissa on ollut, niin auto otetaan aina. Melkein nämä on, niin niillä on autot. Meilläkin oli sääntynyt autot täällä nyt voimakkaasti sen takia, että halutaan autolla ajaa. Ja se ei ole, en pidä sitä niin kuin hyvänä tapana. Onko tullut muuten, kun puhuit just, että nuorisoja ja otetaan autot siellä, niin onko tullut myös sitä, että sit kuvataan joka lyönti ei kännykällä? Ei ole tullut ei vielä golfmaailmaa. Ei onneksi ole vielä ainakaan, en mä havainnut. Et se olisikin sitten, että kyllä se vaan se rytmi pitää säilyy siellä, että et se, jos sanotaan kierros kestää yli 4, sanotaan lähelle 5 tuntia, niin se on liian pitkä aika. Et kyllä se siihen 4,5 maksimissaan pitäisi mennä. Ja se jotenkin se rytmi häiriintyy heti, jos se sitten joudut jatkuvasti odottaa. Ja jos siellä sitten joku kameralla alkaa kuvailemaan, niin mä luulen, että sieltä takana tulijan niin jo hermostuu aika nopeasti. Mikä on sun suosikkikenttäsi tuolla Espanjassa? No mä sanoisin näin, että mä oon aika paljon pelannut kyllä Mihasta ja sitten ne on ehkä sitten, ja no Lauron kenttäänkin me omalla laillaan ja Santana on yksi niistä niin kuin. Ja sitten on Al Haurin kenttä, joka on erittäin mäkinen. Se on, sitä mä sanoisin näin, että sitä tulee pelattua ehkä niin kuin. Ja sitten tietysti kaikkein lähinnä mulla on Torreke Pradan kenttä, niin se on kanssa niin kuin. Että sanotaan tuonne sitten Marvelan suuntaan, niin kyllä mä sielläkin käyn aina muutaman kerran, mutta ei siellä ole, niin kuin, se vähän vaihtelee, kenellä kaverilla on mikäänkin oikeus siellä. Ja aina niitä sitten, on ne joskus hyväkin, että katsellaan aina, että miten ne maksaa, niin aina sitten, jos joku on jäsenenä ja muut ja kutsuu. Että kyllä meillä siellä niin kuin on aika hyvin porukoitujen kanssa sitten mennään. Että alkuaikoina me käytiin aika paljon par ykköstä, eli se lukkarisen Sepon palveluja ja se oli niin kuin, ja hänen kilpailujaan, mutta no nyt sitten on tullut vähemmän hänen palvelujaan käytettyä tänä päivänä. Mutta aina silloin tällöin kuitenkin soittelee ja varaa hänen kauttaankin joitakin aikoja. Sitten vielä sellainen asia kiinnostaa, kun kuuntelee sua ja seuraa, mitä kaikkea sä oot tässä tehnyt. Sulla on vuosikymmenten aikana sua on pyydetty moneen miljoonaan asiaan mukaan ja sä oot ollut itse keksinyt ja kehittänyt kaikkea.
Miten sä pystyt sitten sanomaan ja erottamaan, kun ihmiset tulee pyytämään, että lähdetkö mukaan tähän? Niin sanooko sulla sydän, silmät vai korvat, että kyllä lähden, en lähde? No nyt on hyvä jo puhua tässä muutaman 10 vuoden aikana, niin tässä on ollut ihan tarpeeksi tehtävää. Eli nyt mä oon koko ajan vähentänyt niitä muita rönsyjä, niin että nyt tänä päivänä niin mulla on aika vähän enää muita. Kyllä mä olin liian innokas lähtemään silloin joskus 3-4-50-vuotiaana, joo mä tulen mukaan ja tai hankitaan kimpassa jotain, jos ei melkein vaikka puhdasta jotain maa-alueita, mutta no nythän mä oon niitä purkama, nytkin näitä kimppamaa-alueiden, niitä tuossa oli jo aikamoisen määrän jo tässä nyt viimeisten vuosien aikana jo myynyt. Eli kaikki semmoiset kimpat tulee tässä nyt niin kuin haluaisin, niistäkin tän ikäisenä päästä eroon. En mä nyt halua sille perikunnalle kaiken näköisiä ongelmia ja selvityksiä, että miten te tuon homman tuonkin hoidatte. Mutta oli vähän liian innokas jossain vaiheessa. Lähtee mukaan. Niin, mutta se on, että niin, sitä kuitenkin menee. Mieli menee. Menee ja aina näki, että mites tossakin voisi totakin hommaa niin kuin viedä eteenpäin. Ja se on, että siihen on lahjoja ja kykyä, niin no silloin tiedä, se vie. Kyllä tässä kuule välillä tuntuu, että tässä on, mulla ei mitään lahjoja, mutta jotenkin semmoista sinnikkyyttä, se on ehkä se mun suuri lahja. Yrittäjällähän pitää olla sinnikkyyttä. Niin. Niin. Mutta sitten sulla on myöskin visioita, tulevaisuuden niin. Visioita. No nehän sitä ruokkii tätä, sitä varten sitä on. Ja sitten se on kiva keskustella ja mietiskellä porukoiden kanssa. Sitähän kautta se tulee ne ideat ja visiot, kun sä erilaisten ihmisten kanssa kontaktoit ja muuta. Niin ei ne ihan synny tuosta aina itse. Jollekinhan sun pitää niitä keskustella ja kertoa, että no, onko tässä mitään järkeä ja muuta. Ja sitten toinen heittää vielä lisää, että onko sä ajatellut tätä asiaa näin ja näin. Niistähän ne ideat syntyy monta kertaa lopullisesti. Ja siitä sitten lähtee toteutukseen. Niin. Mutta nyt tässä on ihan, koen, että mä toivon, että saadaan nämä visiot tässäkin. Tässä on yksi haasteinen tekijä on aina nyt tänä päivänä nämä kaavakysymykset. Ja ne vie sitä intoa välillä niin kuin alas aika lailla, kun sä ajattelet, että sä saisit 2 viikon vuoden perästä esimerkiksi toteutettua, ja jos sulla meneekin 6-7 vuotta samaan asiaan kuin joka se, niin ne välillä niin kuin into lakkaa, mutta sitten se taas sieltä tulee kuitenkin. Mutta katsotaan nyt, tämä on ihanteellinen, tämä Naantali siinä mielessä, tämä on pieni 20 000 asukkaan kaupunki, niin täällä on, tunnetaan päättäjät erittäin hyvin, niin siinäkin mielessä täällä on helpompi toimia kuin jossain isommassa kaupungissa. Nyt me voitaisiin lähteä katsomaan tuonne alakertaan visioita Kultaranta-risootille. Niin. Pekka, tuolla Kultarannalla on kaiken näköisiä ajatuksia, visioita, mitä tässä nyt ollaan jo kerrottukin. Jotain ihan konkreettisia juttuja on tulossa. Mitäs kaikkea meillä tässä oikein on edessä? Se lähin tulevaisuuden tietysti ajatus meillä on ja toteutusvaihe on se, että tähän on hieno saaristo tässä ympärillä meidän tätä Kultaranta-resorttia. Niin me tehdään kaavaa parhaillaan tälle marinan yhteyteen, eli Porttisaaristoon. Ja sinne on meillä tämmöinen ekologinen kylähanke tulossa, eli noin 74 kämppää ja sitten paljon muuta liikuntatiloja ja sitten semmoinen tapahtumatori tulee sille alueelle ja todella tuota rantaa rakennetaan niin, että siihen tulee uusi charterveneille paikka ja 144 venepaikkaa siinä on jo nyt. Et se on se meidän nyt sanotaan 3-4 vuoden sisällä tapahtuva projekti ja sitten tämä suuri iso projekti on seuraava, on tietysti tämä meidän ympärivuotinen tavoite siitä, että me saamme tämmöisen hienon hyvinvointi- ja terveyskeskuksen siihen, jossa on spaata ja erilaisia hyvinvointi- ja terveyspalveluja ja sen lisäksi asuntoja ja hotellisiipi, eli se joka tuossa nyt näkyykin, että se on meillä aika tärkeä. Sitten sen ympärille tietysti tätä lisää rakentamista. Eli se tässä meillä on niin kuin sanotaan 10-20 vuoden aikana, niin tämä muuttuu aika radikaalisti tämä koko alue. Eli halutaan tehdä tästä sellainen kansainvälinen resort-alue. Ja tuoda kaikkea mahdollista muutakin, että niin kuin puhuttiin just hyvinvointia ja veneilyä ja kaikkea muuta. Sitten tässähän on myös lähistöllä tämä ensi vuoden asuntomessualue. On, joo. Se tulee todella 22
heinäkuun puolessavälissä avataan asuntomessut, joka on noin kuukauden kestävä tapahtuma, ja siellä on noin, mä veikkaan, että noin 150-200 000 kävijää siellä. Se on aika iso asia meille. Ja se on siivettänyt, kun saatiin asuntomessut tälle alueelle, niin meille tulee uusi päiväkoti, ala-aste, yläaste, tulee sitten perhetalo siihen ja hoivaa liittyviä toimenpiteitä, plus sitten, että kauppa ja huoltoasema. Eli me saadaan tälle saarelle näitä tärkeitä lisäpalveluja aikaan. Joo, tämä saaren tulevaisuus näyttää hyvinkin valoisalta kaiken tämän myötä. Joo, mä sanoisin näin, että tämä on mielenkiintoinen alue tulevaisuudessa. Tähän on tietysti, Naantalis on parikymmentä tuhatta tänä päivänä asukasta, ja nyt kun saatiin asuntomessut, se päätös aikaan, niin Turun yliopiston tulevaisuuden tutkimuskeskus teki tästä saaresta niin kuin semmoisen vision, että mitä tämä seuraavat vuosikymmenet on eteenpäin, mitä täällä voi tapahtua. Ja se oli erittäin mielenkiintoinen. Niin kuin me oli työryhmä, joka vuoden verran tehtiin sitä visiota. Ja sen mukaan niin tänne tulee tämmöisiä kyläyhteisöjä. Ja sitten kun tämä uusi tekniikka kehittyy, niin meillä on robottiajoneuvot menee täällä ja muuta. Meille tulee niin kuin tavallaan varmaan tehdä semmoinen lähes 10 erilaista kylätaajamaa, jotka yhdistyy aika helposti sitten. Ja se on meillä niin kuin se visiona. Että uskoisin, että tästä tulee niin kuin upea niin kuin asuntoalue kokonaisuudessaan tästä Luonnonmaan saaresta. Kyllä, ja aivan upeilla, hienoilla innovaatioilla, ja tässä kehitetään myös montaa asiaa yhtä aikaa. Nimenomaan. Mutta se vaatii kovaa yhteistyötä eri kunnan ja erilaisten viranomaisten kanssa. Et kyllähän nämä, aina kun visioita tehdään, niin kyllä niitä haasteita onkin, että ne saadaan ne asiat läpi. Mutta toivottavasti yhteiskunta kehittyy näissäkin asioissa, että saataisiin helpommin tämmöisiä asioita. Mutta sitten nämä valittajat on yksi tietysti meidän pieni murhe. Että niiden eteen joudutaan näissä kaavoissa ja muuta tekee esityötä valtavat määrät ennen kuin saadaan esimerkiksi tuo tornikin rakennus tuohon. Vaatii valtavin määrin erilaisia tutkimuksia ja muita. Ja aikaa kuluu. No se on valitettavaa, mutta ei se mitään, viedä asioita kuitenkin eteenpäin. Tässä oli toinen osa henkilökuvassa, yrittäjä Pekka Jokisuu. Oikein paljon kiitoksia yhteistyöstä Kultaranta Golf Resortille ja Turun AMK:lle.